kun tässä ollaan sitten Giancarlo Fisichellan kyydissä. Fisichella vastaruudussa 9. Kaikki valmista tämän kauden avaukseen. Hiljaisuus tyynimyrskyn edellä vallitsee, kun lähtövalot syttyvät. Vielä viimeinen valo. Ja sitten alkaa infernaalinen pauhu, siitä lähdetään liikkeelle. Michael Schumacher, Felipe Massa, Jenson Button, kolmen kärkiä. Näyttää siltä, että Schumi pystynee tuon paikkansa pitämään, mutta Alonso avaa jälleen kerran loistavalla lähdöllä. Schumi tulee kuitenkin ykkösenä ensimmäiseen mutkaan. Massa pitää kakkospaikkansa. Sieltä on nähdäkseni... Siellä pyörähti joku. Ja Webber mielestäni teki hyvän nousun tuossa. Katsotaan, kuka siellä spinnailee. Alonso lähtee heti haastamaan Felipe Massaa, niin kuin näkyy. Nousee, menee ohi. Heti kolmanneksi ja pystyy ottamaan sitten kakkospaikan myöskin. Kyllä pystyy. Onko Bridgestonella edelleen sama vika näköjään, että ei ihan toimi renkaat heti alussa, niin kuin viime vuonnakin nähtiin, että eka kierros oli tosi vaikea Bridgestonella. Kimi otti loistavan lähdön ja tässä vaiheessa jo siellä 15. Erinomainen nousu Kimiltä heti tuossa lähtösuoralle, niin kuin tietysti vähän odotettiinkin, ja hyvä näin. Se on hyvä paikka, kuitenkin muutama pykälä heti ylöspäin. Jättiin muun muassa Ralf Schumacherin taakse. Ralf Schumacherin, Takuma Saton, Yuji Iden, Nick Heidfeldin. Ja siellä näyttää olevan Nico Rosbergilla sitten ongelmia. Nico on siellä 19, eli Nicolla sattui lähdössä jotain pieniä ongelmia, eikä ihan pieniäkään, kun tässä käydään sitten erittäin kovaa vääntöä. Ja niin kuin näkyy, siinä nyt on Toyotan jäsentäväline myöskin meneillään. Ralf Schumacher mielestäni putosi sinne sijalle 16. Näinkö on sitten se tilanne, että Kimi on noussut myöskin trullin ohi jo 14. Kimi tulee tosi hyvin jo. Vaikuttaa siltä, että ehkä Kimin auto ei ole kovin painava vaan. Koska päästi tostakin, kun tultiin mutkasta ulos, niin saman tien ohi Toyotoista. Mutta lähti selvästi kovempaa ulos. Että näyttäisi vähän kevyeltä autolta. Että otetaan semmoinen taktiikka, että yritetään saada tuo kärki kiinni heti. Ferrari voi leipä pihminä välissä. Fernando Alonso, Montoya neljäs. Barrichello, Button, Fisichella siinä. Vaikuttaa siltä, että Niko on tullut kaikesta huolimatta takaisin radalle ja tuota, se vaan oli sen verran pitkään Niko tuolla varikolla, että kyllä tässä vaikuttaa edelleen siltä, että Niko on kekkerissä mukana ja ainoa keskeyttänyt toistaiseksi on Christian Albers. Ehkä tässä saadaan joku selvyys siihen, Niko mitä Nikolle tapahtuu. Osu tuohon takapyörään ja... Oliko Heidfeld nimenomaan kenen joku kanssa, joka...